Hannu Lampinen. Yritys on Vipstore Oy, joka on perustettu 1998. Toimii lemmikkialalla tukku- ja vähittäismyyntiliikkeenä. Ja työntekijöitä meillä on noin 20 tällä hetkellä. Meidän bisnes on hyvin monikanavaista, eli me ollaan tukkuliike, mutta myydään myös vähittäispuolelle, eli meillä on omia nettikauppoja ja sitten me harjoitetaan nettikauppalogistiikkaa muille nettikaupoille, myydään myös lemmikkiliikkeille ja muille yrityksille tukkuna tavaraa. Meillä on jonkin verran vientiä ja sitten meillä on tietenkin tämä alkuperäiset Vipstore jälleenmyyjät, joita on melkein 800 tällä hetkellä. Mehän toimittiin pitkään tuossa 500 metrin päässä omissa toimitiloissa ja siitä loppui tontti kesken ja sitten kun firman toiminta kasvoi, niin oli pakko lähteä laajentamaan. Ja tässähän oli erinomaisen kulkuyhteyden varrella tämä tontti ja 2010 aloitettiin rakentaminen ja muutettiin tähän sitten 2011. Nythän me ollaan tässä 4. tien risteyksessä ja tuosta menee yli 2 miljoonaa autoa vuodessa tuosta risteyksestä. Niin näkyvällä paikalla kun ollaan, niin me on saatu ihan mahdottoman paljon asiakkaita tuosta ohikulkevasta liikenteestä. Ja täällä kaupungin suhtautuminen yrittäjyyteen on äärimmäisen positiivista ja meilläkin iso rakennushanke, niin kaikki meni niin kivuttomasti kuin voi mennä, että sitten kun on kuunnellut muilla paikkakunnilla, että mitä tuskaa rakentaminen on, niin ei voinut kuin myhäillä, että meillä sujuu hivenen toiseen malliin. Virroillahan on loistava mahdollisuus tuossa ohikulkevassa liikenteessä, eli muilla paikkakunnilla on pitkälti jo yritetty hyödyntää sitä ohjaajavaa liikennettä, mutta täällä se on vielä se mahdollisuus käyttämättä ja sitä kun ollaan viemässä eteenpäin, niin siinä saadaan kaikille varmasti uutta virtaa bisnekseen. Joo, tämähän on mun syntymäkunta ja jo ihan sitäkin kautta niin äärimmäisen rakas paikkakunta ja onhan tämä, vaikka pieni kaupunki onkin, niin luonnonläheinen ja täällä on kaikki tarvittavat peruspalvelut ja erinomainen paikka toimia yrittäjä.